Berton, Belgian, Belgium. 3-3 Philippe Pillon, Ranska, France. 4-4 John Ciacka, Puola, Poland. 5 Luis Javier Bedoya Garcia, Costa Rica. 6-6 Mihail Kornin, Irlanti, Island. Rata 7 Suomi, Heikki Lähdekorpi. Ja rata 8 Lane 8 Angelo Mauri, Italia, Italia. Ranskan Pillon tummassa asussa lähtee hienosti ja johtaa, kun 200 kohtaan vedetty. Puolainen Ciacka myös siinä puna-valkoisessa asussa hyvin tuntumassa, mutta aika ripussa tuolla ollaan. Kahdesta parhaimmasta ei kyllä vielä ole mitään tietoa. Heikki Lähdekorpi vetää myöskin hienosti. Mielenkiintoista on nähdä, että niin, Lähdekorpi yrittää Italian malli siellä vähän hänen edellään valitettavasti. Siinä menee Ranskan Pillolla jalka. Puolainen Ciacka. Jan Ciacka from Poland. Ja sitten nousee hienosti. Aivan mahtavasti nousi Heikki Lähdekorpi sieltä ja aivan viivalla otti, miten siinä oikein kävi. Italian malli, Suomen Lähdekorpi, aivan rinta. Kohta nähdään Ciacka winning time 63-25. But who is the second? Lähdekorpi, Heikki Lähdekorpi, second 64 something. But has